Jaa, että tuolla ylhäällä voisi vähän tulla vesi sateita sitten. Ja niin kuin eilen tuossa illalla oli ulkoilmaa kyllä ihan mukavasti, että ei se nyt haittaa, kun on semmoista hellettä taas päivänä. Otapas vielä nyt sinne ylös uudestaan sinne. Germania läpi ja jo onnistuu sitten vähän helpommin. Ei kun tää puhuu nyt Sveitsiin jutusta kyllä nyt. En mä lähde tonne Sveitsiin ajelemaan. Ei oo ruuhkaista pelekkoa kyllä, kun mä lähden tonne Saksan suuntaan. No on siinä hilloja kyllä monenlaisia. Joo, ja on tossa nyt ihan tota leipäpuoltakin meikäläisille.
Ja sitten vähän Lugano-maisemia tässä näin vielä. Ilmailuvoimatko siellä voimistelee jossain harjoituskoneella? Vai onko se Italian ilmailukerho? Taitaa olla kerhon miehiä. Pilvessä, ihan pilvessä mennään. Ylös alasin varmaan. Pitää katsoa mittareita välillä. Mittarit on sitä varten.
jäänyt hyökkäysvaunu alle ja lumikiitäjä alle ja moottorikelkä ja Fernpassilta ihmisiä ajetaan, niin kyllä tää on useimmille tuttu mutka. Hinurien kanssa autellaan ja tota...